Tervetuloa Eevan kirjaklubiin. Mun nimi on Outi Rastas ja mä olen Eevan toimituspäällikkö. Nyt mulla on ilo ja kunnia ensimmäisen kerran olla emännöimässä Eevan kirjaklubi, joka kokoontui 16 kerran. Eli reilu vuosi ollaan jo tavattu kirjailijoita aina kahden kesken täällä. Joko Kullansaaressa tai sitten ihan etänä, jokainen omissa kodeissamme. Pari käytännön juttua heti alkuun. Teillä on siellä mikit ja kamerat pois päältä. Ei ole mitään hätää, kun mitään ei näy. Voitte rauhassa puuhata muitakin siinä samalla. Mutta kiva, jos olette mukana chatin kautta. Eli siellä on keskustelu, jossa voitte kommentoida tai tehdä omia kysymyksiä, jos haluatte. Mä en niitä nyt näe, kun me ollaan täällä Kullansaaressa, mutta saa myöhemmin tässä illan aikana kysymyksiä lapulla. Eli kysykää vaan rauhassa, jos haluatte. Se on aina kiva. Chatti-ikkuna voi myös sulkea, sit, jos ette, se häiritsee teitä. Eli siinä on 3 pistettä, mistä se saa kätevästi kiinni. Me toivotaan palautetta tietenkin. Eli tilaisuuden jälkeen saatte sähköpostin linkin, jossa voitte antaa palautetta. Ja kaikkien vastanneiden kesken arvotaan 3 tämän illan vieraan uusinta kirjaa. Leinikki Mekkoa. Rakkeluksi ratkaisee. Video tallennet tästä esityksestä saatte sen myös sähköpostiinne ja tästäkin klubissa tehdään podcast. Molempia löytyy tuolta meidän nettisivulta osoitteesta lue.eeva.fi/kirjaklubi. Samasta osoitteesta löytyy muuten myös 8 oppituntia rohkeudesta podcast, joka on ihan uusi tulokas ja kaikki nämä entiset kirjaklubit, jos joku on jäänyt näkemättä, niin sieltä sitten löytyy laiturin nokkaan kaiken näköistä kuunneltavaa. Siellä on kirjailijoita, esikoiskirjailija Meri Valkamasta, ihan Kaari Utrion ja monenlaista siinä välissä. Seuraa vielä Eevaa Fasessa ja Instagramissa. Suosittelen, koska sitä kautta saatte lisää tietoja seuraavista klubeista ja kaikista muusta kiinnostavasta. Mutta nyt asiaan. Tänään meillä on vieraana kirjailija, joka tunnetaan lämpimästä ihmiskuvauksestaan. Hän on monipuolinen kirjantekijä, kirjoittaja ja häneltä on tullut romaaneja, lastenkirjoja, käännöksiä, dekkareita, nuorten kirjoja, musikaaleja, näytelmiä, laulujen sanotuksia ja TV-käsikirjoituksia. Tämän illan vieras on myös näyttelijä, suomentaja, taisin sanoakin, ja ilmaisutaidon opettaja. Ja lisäksi hänet tunnetaan siitä, että hän on tehnyt rohkeita ratkaisuja, muuttanut ulkosaaristoon, täysin ruotsinkieliselle alueelle savolaisena, ja Berliiniin perustanut kotinsa miehensä kanssa. Tervetuloa Eppu Nuotio. Kiitos. Sä oot ollut uskomattoman tuottelias ja ahkera niin monella kirjoittamisen saralla, että sanoinko mä nyt ihan kaikki tuossa äsken vai? Kyllä sanoit ja mua jotenkin vähän oikeastaan melkein nolottaa se lista, kun paljonhan on kyse siitä, että mä oon vaan tehnyt töitä, niin kuin maataloemän tekee monenlaisia hommia, niin minäkin olen tehnyt tuodakseni leipää pöytään. Ja sitä on kyllä niin kuin tavaraa on tullut. Eli nyt Leinikki Mekko, joka ilmestyi helmikuussa. Leinikki Mekko, Raakel, onko sä ratkaisee, on sun 89. kirja, oli jossain, löysin numeron. Sä aloittaa uuden dekkarisarjan, jossa rikoksia ratkaisee Puuseppä, yrittäjä Raakel Oksa, joka oli mun mielestä hirveän semmoinen tasapainoinen ja mukava ja niin kuin tolkullinen dekkari ja rekkarihenkilö. Mistä se Raakel tulee? Mikä on niin kuin hänen tarinansa? No Berliinissä, jonka juuri mainitsit, niin tutustuin Puuseppä Tiina Lotilaan. Tiina on suomalainen ja Suomessa koulutuksensa saanut Puuseppä, mutta tehnyt uransa siellä Berliinissä. Ja Tiina rakensi meille muun muassa keittiön ja kirjaston hyllyt ja arkiston ja vaikka mitä muuta. Ja oli kiinnostavaa seurata naispuusepän työtä, koska samaan aikaan kun remontoitavassa asunnossa työskenteli miehiä, niin huomasin tämmöisen konkreettisen eron, että ahaa, hänellä pitää aikataulut, budjetti
Ja sitten kaikki paikat on aina siistejä, kun hän lähtee työpäivän jälkeen pois. Siis kaikki. Että keskeneräisessä keittiössä olisi voinut järjestää juhlat, kun Tiina lähti sieltä pois. Ja mä ajattelin, että tämä on kiinnostava, kiinnostava henkilö, koska hän pääsee ihmisten koteihin ja hänhän tekee tietenkin töitä myös vaikka ravintoloissa tai työpaikkojen jotain hyllykköä ja käy tekemässä. Ja sitten Puusepän työ on käsityötä ja se kestää aina kauan, että ei ole kyse siitä, että se olisi niinku sellainen pikahomma, joka kävisi nopsasti päivässä tekemässä, vaan pääsee ihmisten koteihin ja on siellä pitkään. Ja Raakel tutustuikin tässä kirjassa niin kuin taloon ja talon entisin asukkaisiin. Siitähän tämä tarina kertoo. Raakel on tässä Oksasen kadulla Helsingissä, joka on, niin kuin, on melkein yksi päähenkilö tässä kirjassa mun mielestä. Se katu ja se talo ja se asunto. Miten Helsinki ja tämmöinen niin kuin tietty Töölön katu on sulle tullut tutuksi? No kun me muutettiin sieltä Berliinistä koti Suomeen, niin mulla oli ainoastaan yksi vaatimus. En halua asua missään muualla kuin Helsingin keskustassa. No sitten hintoja katseltuani totesin, että tämä taitaa olla aika epärealistinen haave. Mutta me onnistuttiin hankkimaan semmoinen pieni kaksio siitä Oksasen kadulta. Ja asuttiin siinä vuoden verran, kunnes tuli pandemia ja jouduttiin luopumaan siitä ja siirtymään muualle. Mutta rakastuin siihen katuun. Ja Töölö on ollut aina mulle sillä lailla. Mulla asui siis iso eno Töölön kadulla. Ja lapsena, kun mä tulin siskon kanssa junalla Iisalmesta, niin me osattiin kävellä siihen Töölön kadulle. Ja sitten mä osasin kävellä siellä niin kuin tiettyihin paikkoihin. Se Töölö on jotenkin semmoinen. Se vaan on niin kaunis ja ne vanhat talot ja se historia, joka tuntuu niin kuin joka puolella. Sitähän rupeaa niin kuin ajattelemaan, että jos tämä on tässä ollut 1900-luvun alusta tämä talo, niin mitä kaikkea se on nähnyt, mitä kaikkea Suomessa on tapahtunut niinä vuosina. Ja joo, Töölö on täydellinen henkilö kirjaan ja enkä voinut kuvitella muuta katua kuin sen Oksasen kadun, kun olin saanut sen vuodeksi. Vuodeksi vain. Miten kirjassa myös on tämmöinen takaumia paljon vuoden 60 Helsinkiin? Miten sä tutustuit siihen? No aika paljon lueskelin kaikkea, etsin netistä, mitä vuonna 60 on tapahtunut ja kattelin vanhoja valokuvia. Ja yksi iso asia on, että 60-luvulla naisen asema oli hirveän toisenlainen kuin se on nyt. Ja juuri se, miltä tuntuu olla junan tuoma nuori nainen Helsingissä 60-luvulla, niin se kiinnosti mua. Se tulee jotenkin hyvin esille, että miten Hilkka, olihan se Hilkka, joo. Miltä Hilkasta tuntuu, kun hän tulee yksin 17-vuotiaana. Joo. Iso tai tädin luokse, joka ei kovin niin kuin lämpimästi häntä ota vastaan. Mutta sitten niin täti epäilee, että hän elää siellä kuitenkin, että nuori ihminen sitten tarkoittaa ongelmia. Niin, kyllä moraalin niin kuin vartioiminen oli siis se niin kuin iso juttu silloin. Se tulee hirveän hyvin siitä kirjasta esiin vaikkakin niin kuitenkin tarina on hyvin lämmin ja jotenkin sellainen kiehtova tunnelma siinä on sellainen, niin kuin historia tuntuu olevan sulle edelleenkin tärkeä. Se on mun semmoinen salarakas, että se oli jo koulussa lukiossa, mä rakastin historiaa. Mä muistan, oli maanantai-aamun 12 tunnit 8-10. Ja sehän on ihan niin kuin lukiolaiselle niin kuin hirvittävin tunti se, että pitää viikonlopun jälkeen raahautua historian tunnille. Ja meidän historiaopettaja Iisalmessa oli semmoinen herrasmies, Igor Vuoristo, joka puhui hyvin asiallisesti pukupäällään. Ja mä muistan, että mua kauhistutti, kun kaikki rönötti pulpetissa ja mä rupesin kuuntelemaan ja historiasta on tullut semmoinen, se rakkaus syntyi hänen tunneillaan. Semmoinen kontakti siihen, että se mitä on tapahtunut, niin se vaikuttaa meihin koko ajan. Eli historia piti kuunnella myös vähän niin kuin suoraan, selkä suorana, mutta ei se ollut rönöttää. Niin. Aika hauska. Raakelin tarina ei ikään kuin pääty sen kirjasta, eli tuleeko Raakelille jatko? Joo, sitä mä nyt parhaillaan teen. Ja itse asiassa
olin eilen ja tänä aamuna seuraavan kirjan tapahtumapaikoilla Munkkiniemessä. Okei, eli löytyykö sieltä remontoitavaa ja taas joku arvoitus kyllä. Mahdollisesti? Kyllä. Kiva, siihen pääsemme tutustumaan. Sun eka kirja tuli 28 vuotta sitten, pitääkö paikkansa? Joo, 94. Joo, onko siitä 28? Tuntuu, niin. Joo, on se, niin. Sä oot silloin kuitenkin jo 30-vuotias perheenäiti. Mikä sut sai tarttumaan siihen kynään alun perin? No mä olin kirjoittanut lukioaikana jo yhden semmoisen romaanin, joka ei onneksi sitä kukaan julkaissut, enkä mä osannut sille tehdä silloin sitten kaikkea tarvittavaa, mutta piinasin äidinkielen opettajani sillä. Pyysin häneltä aina loputtomasti kommentteja ja kirjoitin silloin kouluaikoina lehtijuttuja ja vähän näytelmiä ja runoja ja semmoista. Et kyllä se kirjan kirjoittaminen on ollut semmoinen haave kauan, mutta sitten tarvittiin monta mutkaa ja monta yritystä tehdä elämässä jotain muuta ennen kuin 94 sitten se ensimmäinen kirja ilmestyi. Ja itse asiassa kaikille niille, jotka ajattelee, että sitten kirjoitan kirjan ja sitten se ilmestyy heti, niin mä haluan sanoa, että mun kirja palasi 7 kertaa takaisin kustantamosta. Ja aina siinä oli semmoinen kohtelias kirje, että kiitämme mielenkiinnostanne kustantamuamme kohtaan, mutta valitettavasti teoksen ei mahdu julkaisuohjelmaamme. Ja aina mä itkeätti rautin ja sitten mä aloitin kirjoittaa uudelleen. Elikkä haluan niinku semmoisen, että niin se on, että mä opin silloin jo sen, että tää on loputonta korjaamista tää työ. Tää vaatii semmoista, että kestää sen, että siitä ei tykätä, kestää sen kritiikin ja sitten vaan jatkaa sitä työntekoa. Ja se on ollut mulle kullanarvoinen oppi. Onneksi en kirjoittanut kirjaa nuorena, joka olisi heti saanut kaikki palkinnot. Mun tie olisi voinut olla hyvin toisenlainen. Tämä on ollut mulle hyvä. Jalat on pysynyt maassa. Ja sinnikkyyttä on löytynyt. Joo. Että tämä on työ. Tämä on mun työ. Millainen sen tyypillinen päivä on sun työläispäivä? Mä herään hyvin aikaisin. Mun mies on aamuuninen, joka on hyvä asia, koska hän on kova puhumaan. Niin mä herään hyvin varhain ja en koskaan tee mitään muuta kuin käyn vaan pissalla pesen hampaat ja sitten käyn töihin käsiksi. Et mä kirjoitan siitä 6 jonnekin 9 tai 10, jos hyvä lykky käy ja kurre nukkuu 10 asti, niin mä saan 4 tunnin työpäivän siinä aamulla. Ja sitten mä syön vasta aamiaista ja juon kahvia sitten, kun hän on herännyt ja sitten lähdetään koiralenkille. Mutta mulla on jo niinku 1 osa päivästä tehtynä. Ja sitten se erityisesti tällä tavalla keväällä ja kesällä, niin se helpottaa sitä, koska nyt haluaisin olla vaan ulkona. En jaksaisi mitenkään istua sen koneen ääressä, mutta on pakko. Niin se helpottaa mua, että mulla on niinku plakkarissa sitten jo varastossa monta tuntia työntekoa. Ja sitten mä kirjoittelen 2 tunnin pätkissä sen jälkeen. Aina pitää tehdä jotain muuta. Mä en niin kuin 2 tuntia pidempään tai 3 tuntia pidempään mitenkään jaksa. 3 tuntia on jo sitten maksimi. Sitten mun selkeä niska ja aivot on jo ihan... Oh. Sitten mä tartten vähän pyykinpesua ja ruoanlaittoa ja pihan kuopsutusta ja kaikkea tavallista. Siis kaikkea mahdollista sitä, mitä nyt elämään kuuluu. Se on fyysisesti raskasta työtä istumien ja kirjoittamisen. Joo, on se. Ja sitten se on myös, niin kuin, paitsi fyysisesti, niin musta tuntuu, että mun pikkuset aivonystyrät alkaa olla sitten jo semmoiset. Mä saan paljon enemmän aikaiseksi, jos mä ajattelen kaiken valmiiksi tehdessäni jotain muuta, kuin sen, että mä menisin tietokoneen ääreen ajattelemaan. Se ei sovi mulle yhtään. Mä en voi mennä niin, että no mitäs mä nyt kirjoittaisinkaan, vaan mulla pitää olla se niin kuin valmiina ja sitten mä vaan meen ja naputan. Ja sitten kun sitä ei enää tule, niin sitten mä suljen sen tekstin ja avaan jonkun toisen mahdollisesti ja teen jotain toista työtä ja kirjoitan vähän sitä toista työtä. Kyllä mä yritän niin kuin ne tunnit käyttää, mitä mä päivässä 7-8 tuntia.
Pitääkö se kirjaa jotenkin siitä, että montaks tuntia sä teet töitä? Tai... Ei, en mä enää pidä kirjaa. Kyllä mä, se on jo siitä on tullut semmoinen, että mä tiedän jo, että missä se raja menee. Sitten kun raatoviiru lähestyy, eli kirja on menossa painoon, niin sitten on kyllä pakko venyttää sitä illasta, mutta muuten mä yritän pitää illat vapaana. Ja... Tuo raatoviiru oli hauska sana, mä en niin kuin tämmöistä suomentamista deadlinelle kuulukaan vielä. Niin, eikö se ole raatoviiru? On se raatoviiru, sitähän se on varmaan ihan kaikille. Sä teet useita työtä varmaan samaan aikaan. Sanoit, että sitten sä otat jonkun toisen työn ja sä teet erilaisia töitä. Nyt sulta ilmestyi juurikin, sanoit, että sulla oli lastenkirja. Niin, Lappukaulatyttö on juuri tullut tuota painosta ja mä sain sen uunituoreen kappaleen käydä tänään hakemassa tuolta Setsiltä. Ja joo, se perustuu Heidi Kruunin kokemuksiin sotalapsena. Hänet lähetettiin 2 kertaa vuonna 1939 ja 1942 Ruotsiin sotalapseksi. Ja me ollaan Sanna Pellitsonin kanssa tehty siitä tuommoinen kuvakirja. Eli onko samaan aikaan sinulla pöydällä ehkä dekkarikäsikirjoitus ja lastenkirja ja sitten ensi viikolla sinulta ilmestyy aikuisten romaani? Niin, siis, mutta nehän ei ole kirjoitettu samaan aikaan. Mm. Et joku on saattanut olla vaikka 4 vuotta työn alla ja sitten se on pikkuhiljaa tullut täyteen valmiiksi. Ja sitten sen takia mulla saattaa olla vaikka 5 tai 6 työtä tietokoneella. Ja sitten kun se yksi ei suju, niin sitten mä suljen sen ja kirjoitan sitten jotain toista. Ja sitten ne pikkuhiljaa valmistuu. Että sitten jos on joku, että mä tiedän, että joku, tämä kirja on ilmestymässä vaikka ensi keväänä, niin sitten mä tiedän, että mun päässä on jo se, niin kuin se, että miten, mitä se tarkoittaa, että milloin se pitää olla multa valmis. Mutta jos se on semmoista, että ei ole sopimusta, vaan mä kirjoitan vaan itse. Kirjoitan vaan omasta halustani jotain, kukaan ei ole tilannut eikä ole mitään. Niin sit se prosessi saattaa viedä kauan, mutta sitten kun se on valmis, niin sitten mä kiikutan sen jonnekin. Semmosta se on. Ja sä tiedät itse, koska se on valmis. Mistä sä tiedät, että nyt tää on tää homma on tässä? Mä tiedän sen, että nyt minä en enää pääse eteenpäin. Mm. Nyt tämä tarvitsee ulkopuolisen lukijan. Se on niin kuin se, että se tieto tulee, niin kuin se välittyy mulle niin kuin semmoinen, että mä luen sitä tekstiä ja sitten mä tajuan, että no niin, nyt tämä pitää rohjeta antaa jollekin luettavaksi, että jonkun ulkopuolisen täytyy sanoa tästä jotain, että mä en pysty korjaamaan tätä enää itse, vaan jonkun pitää sanoa, että hei, tämä lähtee hyvin käyntiin, mutta sitten tämä lötsähtää täällä, että nyt sun pitäisi tehdä tälle keskikohdalle jotain. Tarvitaanko se kustannustoimittaja vai onko sulla joku muu vakio? No mulla on kyllä kustannustoimittaja, se, johon mä niin kuin, kustannustoimittaja on aina se, johon mä luotan. Sitten mulla on yksi vakkarilukija, semmoinen lääkäritoimittaja, joka on mun nuoruuden ystävä Martti Teikari, joka on lukenut varmaan kaiken, mitä mä oon kirjoittanut. Et Martti on semmoinen, ne on joku semmoinen röntgenkatsi, jolla hän näkee niin kuin virheet sivulta, joka on ihanaa, koska itselläni ei ole sellaista, niin Martti lukee sit siinä vedosvaiheessa, mutta en mä koskaan keskeneräisiä tekstejä lähetä kenellekään muulle kuin kustannustoimittajalle. Kysyn, koska puolisosi Kurt on myös, Kurre Nuotio on myös kirjoittava ihminen, vai onko? Kyllähän kirjoittaa, mutta Kurre on niin vahva, hän on ohjaaja ammatiltaan. Jos mä hänelle antaisin, niin hän rupeisi ohjaamaan sitä mun prosessia. Hän rupeisi sanomaan, mä en koskaan näytä hänelle, hän saa vasta valmiin kirjan. Okay. Mä oon pitänyt meidän työt sillä lailla erossa ja halunnut tavallaan luoda oman kirjoittaja minäni itse, että Kurre ei ole päässyt ohjaamaan sitä. Eli onko tässä yksi pitkän suhteen salaisuus? Ehkä yksi niistä. Joo. Koska onneksi olkoon kerrot, että teillä oli eilen juuri hääpäivä. Joo, 33 vuotta me ollaan oltu naimisissa, 37 vuotta yhdessä ja se oli kiva. Se oli hieno suoritus. Joo, se, on sekin. Se. Niin. Meidän viime kuinen vieras, Merja Mäki, kirjailija Merja Mäki, halusi kysyä sulta muuten, että miten sun kohdalla eroaa romaanin ja näytelmän kirjoittaminen? Tai onko sulla erilaisia työtapoja niiden kanssa? No, on mulla semmoinen ehkä ero, että näytelmän kirjoittamisessa niin mä aina tiedostan sen, että tässä on iso joukko ihmisiä, joka tulee tekemään tämän. Mä usein ajattelen sen
visuaalisuuden kautta, sen näyttämön toiminnan kautta, niin että mä ajattelen sitä, että miten tämä on mahdollista tehdä lavalle. Että okei, että jos vaikkapa niin, että kirjoittaisin kosken tai kirjoittaisin, no joo, no koski on esimerkiksi hyvä esimerkki, tulipunakukassahan se on ja on tehnyt siitä näyttämösovituksen Kurren kanssa. Ja se piti ratkoa tietyllä tavalla, koska koskea ei nyt sitten kuitenkaan saatu vaikka näyttämölle. Niin mitenkä kerrotaan kosken laskusta ilman, että koski on. Niin semmoiset asiat vaikuttaa näytelmän kirjoittamiseen. Että kun mä oon ollut teatterissa töissä, niin mun päässäni kyllä koko ajan niin kuin naksuttaa se, että tässä on tarpeistohoitaja, tässä on maskeeraaja ja kampaaja ja lavastaja ja puvustaja. Ja tämä on niin kuin monen ihmisen työ ja mä oon heitä niille sen. Tavallaan sen sytykepuun, ja nyt niiden tehtävä on sitten se sytyttää. Tulee, niin mä yritän haarukoida sitä, että mä tekisin sen työn niin hyvin, että ihmiset saisi niinku valmiin tekstin, että ne ei saa ihan keskeneräistä, ja siinä tarvitaan usein dramaturgia. Että sä oot vaikkapa Anu Pentikistä, kun kirjoitin Kouvolan teatteriin näytelmän, niin ilman sitä inkeä, sitä mahtavaa dramaturgia, niin tuskin se olisi tullut kasaan. Että se dramaturgi tulee siinä vaiheessa, kun mä oon kirjoittanut jonkun valtavan kakun, ja sitten hän rupeaa katsomaan sitä ja toteaa, että jaa, että nyt tässä hypitään niin kuin näin nopeasti kohtauksesta toiseen, ja mitä asioita pitää nostaa. Ja se on niin kuin, teatteri on yhteisöllinen, ja sitten kun mä kirjoitan romaania, niin sitten mä olen oman pääni varassa siihen asti, kunnes mun ihana kustannustoimittajani Niina Miettinen tulee ja sanoo, että katsotaanpa nyt, ja Niina alkaa puuttua siihen tekstiin. Mutta se on se kaikkein oleellisin ero, että teatterissa se on aina niin kuin kymmenien ihmisten työ. Se mun teksti, ja mun täytyy olla tuntea vastuuni siinä, että mä en jätä ihmisiä liriin. Että pukusuunnittelija voi suunnitella ne puvut, että se teksti todella tulee valmiiksi, koska jos ei niin tapahdu, niin ei ole mitään mitä suunnitella. Onko sun lempilajia, nyt kun sä oot niin monen lajin ottelija? Niin... Ei mulla kyllä ole. Se on vähän niin kuin laittaisi lapsia järjestykseen, ei voi. Että aina mä rakastan sitä työtä, mitä mä oon tekemässä, niin mä ajattelen, että tää on kaikkein ihaninta. Mutta sen mä haluan sanoa, että mä koskaan lastenkulttuurin tekemistä lopettaisi. Että mä en niin kuin vaan lopeta sitä. Että aina kaikkina näinä vuosikymmeninä, kun on ollut vaikka minkälaisia töitä, niin mä oon aina pitänyt huolen siitä, että mulla on aikaa lastenkulttuurin tekemisiin. Koska mä haluan vaalia lapsuutta sitä, että... Ja luoda lastenkulttuuria, tehdä, olla osa suomalaisen lastenkulttuurin tekijöitä. Et ehdottomasti haluan pitää siitä kiinni. Mutta en mä voi sanoa, että se olisi mun lempilaji, mutta se on mulle semmoinen ehdoton, että en aio luovuttaa. Sydämen laji. Kyllä. Eikä tarvitsekaan luovuttaa, se on ihanaa, että voi tehdä. Mun olisi, mä olisin kysynyt myös, että onko se erilaista? Miten se eroaisi lapsille ja aikuisille kirjoittaminen? No... Fyysisenä työnähän se ei eroa mitenkään. Ihan samat lainalaisuudet on siinäkin. Mutta ehkä se, niin, en mä oikein osaa sanoa, että eroaako se sitten lopulta. Että ehkä se ainut ero voi olla semmoinen, että kun mä kirjoitan lapsille, niin mä aina muistan, minkälaista oli olla lapsi. Mä muistan aina sen oman 5-vuotiaan, 6-vuotiaan, 7-vuotiaan. Muistan aina sen pienen koulutytön ja sen murheet. Et mä yritän niinku muistaa sen, että lapsuus on ainutlaatuinen ajanjakso ihmisen elämässä. Ja että mun velvollisuus on jotenkin olla tuomassa siihen semmoinen syli. Ihana ajatus. Miten sä muistat noin hyvin? Mä mietin, että onko sulla joku rituaali tai joku, onko se joku tapa, jolla sä tuot sen oman epun, joka oli 5-vuotias iisalmelainen? No, yksi asia on tietenkin se, että mä oon ihan lapsesta lähtien, siitä lähtien kun opin kirjoittamaan, niin mä oon, ihanaa muuten, nyt tulee kysymyksiäkin. Mä oon
kirjoittanut ylös. Siis mä oon kirjoittanut aina päiväkirjaa. Ja mä en ole koskaan oikein kirjoittanut päiväkirjaa silleen, rakas päiväkirja tänään. Sen tyyppisesti vaan mä oon kirjoittanut kaikenlaisia asioita ylös, vaikkapa radio- ja TV-ohjelmia, mitä meillä oli ruokakaapissa, siis semmoisessa komerossa, ruokakomerossa. Mä oon niitä pussien, kaikkien mahdollisten pussien etikettejä kirjoitellut ylös sieltä, mitä siellä on, tai veljen levyhyllystä, niitä levyjen nimiä. Ja sanomalehdestä niin mä oon kirjoitellut niitä uutisia. Siis mä oon vaan niin ollut selvästikin lapsista lähtien semmoinen jonkinlainen muistiinpanojen tekijä. Ja kyllä suosittelenkin muuten, että kynän ja paperin ja ihmisen aivojen yhteys, niin se on merkillinen. Käsinkirjoittaminen. Käsinkirjoittaminen tuo, se tuo kaikenlaista ihmisen mieleen. Että sitten tavallaan pienet asiat. Vaikka kirjoittaisi yhden lauseen päivässä, niin ajattelin, miten paljon olisi vuoden lopussa kasassa. No nyt kysymyksiä. Täällä on nyt tullutkin runsaastikin yleisökysymyksiä. Eka, että näytteletkö vielä? Koska olet viimeksi näytellyt muuten? No siis kuule, siitä on aikaa. Siitä on aikaa. En mä oikeastaan, en mä näyttele. Että onkohan se nyt niin, että se olisi ollut, viimeinen olisi ollut semmoinen TV1:lle tehty TV-sarja kuin Sisaret. Tai sitten noi lastenohjelmat, missä mä näyttelin semmoista jänistä. Ne taitaa olla viimeisiä. Mutta kun mä meen kouluvierailulle tai vierailulle, kirjailijavierailulle jonnekin, niin siinä tapahtuu se, että mä saan aina pienen hetken näytellä, kun mä aina esitän jotakin. Jonkun kirjoittamani runon tai jotakin muuta, jonkun tekstikatkelman. Niin se on jotenkin, se on aika ihanaa. Kuulostaa kivaa. Joo. Sä oot tehnyt taideteoksiin liittyviä dekkareita yhdessä Pirkko Soinisen kanssa, eikö niin? Kyllä. Salomen Virta oli niissä. Kyllä. Niissä dokumenttiohjaaja, siis kiinnostava päähenkilö hänkin. Niin nyt kysytään tuolta yleisöstä, että tuleeko näitä lisää? Se onkin itse asiassa semmoinen kysymys, jota on nyt kysytty ihan jatkuvasti. Ja Pirkkoa tapasin juuri lauantaina. Ja hän sanoi, että häneltä onkaan olisi tänä keväänä kysytty sitä. Me ei oikein tiedetä, tuleeko niitä lisää. Ei ole nyt suunnitelmissa. Kummallakin on aika paljon ollut muita töitä ja tavallaan sovittuna muita töitä. Että kumpikin on hyvin kiinni omissa kirjoitushommissaan. Mutta niitä oli tosi hauskaa kirjoittaa Pirkon kanssa yhdessä. Ja Salomen Virtahan oli, mitä mainioin, henkilö. Hyvin täpäkkä. Kyllä. Sä oot tehnyt paljon yhteistyötä eri kirjoittajien kanssa. Se mua melkein hämmästytti, että Pirkko Soinisen kanssa ja Tiina Brennaren kanssa tulee nyt ensi viikolla se uusi kirja. Joo. Ja Brennaren Tiina kanssa paljon myös musikaaleja. Ja joo, oman tyttäres kanssa oot kirjoittanut. Joo. Se on vähän semmoinen juttu, että kun on koko ajan oman pään varassa, kun kirjoittaa yksin, niin voi että se on ihanaa, kun jonkun toisen aivot tuottavat siihen. Se on vähän niin kuin eväsretki. Siinä mennään semmoiselle eväsretkelle ja sitten toinen ottaa sieltä korista, että minä toin tällaiset. Siis ovat, jee, en olisi koskaan arvannut. Ja se on ihanaa. Se on vähän semmoinen joulu, juhlahetki. Siksi on kiva kirjoittaa toisen ihmisen kanssa. Ja sitten ei tule semmoista, että oi, että mä en ota noita sun eväitä. Tai että ei. Mulla olisi ollut paremmat eväät. Ei vaan tulee semmoinen, että sellainen olo tulee, että tässä on nyt semmoinen mahdollisuus, että mä pystyn ottaa vastaan niin kuin sen, mitä toinen antaa lahjaksi. Mä voin itse kaivella, että mitä mulla olisi ollut, millä mä voisin hänet yllättää. Se on ihan hirveän kivaa. Se innostumisen spiraali alkaa nousta. Joo. Se kuulostaa ihan siltä. Sitten kysytty myös, että millä tavalla Berliinin vuodet vaikuttivat teoksiisi? Muuttuvatko ne jotenkin? Tai siis muuttiko sen tapaa kirjoittaa tai näkökantaisi? No ainakin ne teki ihan selväksi sen, että vaikka mä kirjoitan dekkareita, niin mä en voi kirjoittaa semmoisia väkivaltaisia dekkareita. Se oli niin kuin aivan selvä. Et musta tuntui, että siis mun ensimmäinen dekkarisarja Piimariin oli päähenkilö,
Ja siihen muuten liittyy, nyt mä muistaessani sanon sen, että siihen liittyy semmoinen, että nämä dekkarilukijat on ihan mahtavaa porukkaa. Mä oon saanut sen niin kuin lahjaksen, kun rupesin kirjoittamaan dekkareja, että mä tajusin, että hei, että on ihan oma porukkansa ja heitä on paljon. Niin ehkä melkein kaikilta tuli sama palaute, että missä kaupungissa se piimariin oikein toimi. Että kun ei ole selvä se, mikä se kaupunki on, kun se, mä olin tarkoituksella keksinyt ikään kuin, olisiko se nyt Rauman ja Porin tapainen kaupunki jossakin siellä päin, mutta ei kumpikaan niistä. Niin siitä tuli kyllä palautetta, että kyllä kannat että kirjoita jostakin, missä voi sitten kävellä niitä. Polkuja voi seurata, että tässä talossa se tapahtui tässä. Ja sen otin onkeen siitä. Mutta Berliini vaikutti silläkin lailla, että tietenkin Ellen Lähteen kanssa, kun hän oli tämmöinen puutarhamatkaaja, niin mulle tuli semmoinen olo, että mä voin kuvata kaiken tämän, minkä mä itse näen. Ja se oli kyllä se vaikutti mun kirjoittamiseen. Ja ehkä niihin tuli joku semmoinen. Ehkä mä löysin jonkun semmoisen oman jutun, jota en tiennyt etsiväni. Ellen Lähde on siis edellinen sun dekkarin päähenkilö, edellisen sarjan päähenkilö, puutarha Martta Ellen, joka oli myös hyvin suosittu. Joo. Ja nyt sitten Raakel. Mä mietin muuten samaa siinä piimariinissa, mä olin aivan varma, että se on Turussa, mutta ei siis ilmeisesti ollut. Niin, kun se oli, kato, kun sinähän sanottiin, sinä että se on pikkukaupunki. Mulle, niin. Mutta moni ajatteli, että se on Turku, joo, tai sitten Rauma, tai sitten Pori. Mutta, niin. Mutta palautetta tuli, siitä tuli kosolti palautetta, että se on paljon kiinnostavampaa, kun sä kirjoitat sen johonkin paikkaan, jossa voi sitten käydä. Ja nyt Raakel todellakin niin kuin kertoo Helsingin Töölöstä. Ja Ellenia voi oikeastaan lukea semmoisena, Ellen kirjoja voi sitten taas puolestaan lukea semmoisena niin matkaoppaina eurooppalaisiin puutarhoihin. Aivan ihana. Ihanaa kesälukemista myös. Se toimii siinä. Mitäs sitten vielä? Mä olisin kysynyt vielä, miten sä itse niin kuin luet? Millaisia kirjoja sä itse luet juuri nyt? Mä luen kaikenlaista koko ajan. Ja kun kesä koittaa, niin mulla on semmoisia rutiineja, jotka on lapsuudesta peräisin. Mä luen aina Astrid Lindgrenin Saariston lapset. Ja se on jo nostettu hyllystä yöpöydälle. Että sen mä luen joka kesän aluksi, kun se jotenkin vaan tuntuu. Se on siis lapsuudesta lähtien. Ja mulla on itse asiassa aika monta niitä erilaisia. Mä oon ostanut niitä aina divareista tai jostain kirjastojen poistohyllyistä tai mulla on monella eri kielelläkin se Saariston lapset. Se liittyy johonkin semmoiseen. Lapsena mä halusin asua sellaisessa paikassa ja mä koin, että se Pampula, että mä olin niin kuin se Pampula ja mä aina haaveilin, että mulla olisi semmoinen koira, semmoinen laivurikoira. Ja sitten paljon myöhemmin asuin Hiittisissä, juuri semmoisessa paikassa, minne mentiin yhteysaluksella ja missä oli ne venevajat ja mulla oli semmoinen koira, sen suuri koira. Ja kun mä istuin siellä laiturilla ja kattelin sinne ulapalle, niin mä todella tunsin, että nyt mä elän Lindgrenin Saariston lasten maailmassa. Ja että eipä siellä Iisalmassa tiennyt silloin, kun luin, että niin voisi joskus käydä. Nyt se on myös Suomessa mahdollista. Niinpä. Teininä tietenkin olisi ollut mieluummin se maalin, se ihana maalin tyttö, jonka perässä pojat ajeli veneillä, mutta en ollut koskaan. Iso haave toteutui sinulla siinä. Niin, joo, mutta vastauksena siihen, että mitä mä luen, niin mä luen tosi paljon kaikenlaista. Kaikenlaista, että kesä on myös semmoista hyvää runokirjojen lukuaikaa ja tuntuu, että on paljon hienoja runoilijoita lähtenytkin, että Lassi Nummea ja Sirkka Turkkaa tulee varmaan tänä kesänä luettua. Ja sitten mun ikisuosikkeja Juuli Niemeä ja Vilja Tuulia Huotarista ja sellaista. Eli kesämökille Ruovedelle lähtee kassikirjoja. Joo, tai siis siellä on itse asiassa aika hyvä kirjasto. Okei. Joo.
Mä olisin kysynyt, luitko jo lapsena, mutta se tuntuu olevan ehkä turha kysymys. Sä oot ilmeisesti niin kuin elänyt ja asunut kirjojen kanssa aina. Joo, mä luulen, että mulle ruvettiin antamaan kirjaa käteen, koska mä olin hyvin onnettomuusaltis lapsi. Sellainen vähän kohelo ehkä. Ja me asuttiin aluesairaalan vieressä. Ja se oli hyvin kätevää, koska mut aina sitten paikattiin siellä kuntoon, kun mä olin pudonnut puusta. Tai siis mun kummieno aina sanoi, että jos metsässä on yksi puu, niin heppu löytää sen. Että mä siis, jos oli hiihtoretki, niin mä tosiaan varmasti laskin puuta päin. Ja kaikki, mitä voi kuvitella, mitä semmoiselle kohelolle lapselle tapahtuu, niin mulle tapahtui ne. Paras oli ehkä se, kun kaaduin pyörälle ja sitten serkku ajoi mun yli. Huonostikin. Joo, semmoista, mutta isä ojensi mulle aina kirjaa käteen ja varmaan siitä syystä, että pysyisin paikallani. Ja sitten kun mä sain ne kirjat ja kun mä opin lukemaan, niin niistä kirjoistahan tulikin semmoinen kaidepuu, jota pitkin mä selvisin hengissä aikuiseksi. Ja on aivan varma, että ilman kirjoja en olisi tässä. Kirjat hengenpelastajana. Kyllä. Monella tapaa. Kyllä. Sitä on moni muunkin, mutta ehkä tuo aika konkreettista kyllä niin kuin sun tapauksessa, että ne piti paikallaan. Kyllä. Mm. Palaan vielä tähän Raakeliin, niin tässä on myös paitsi arvotusta, niin tässä on pienihentainen romanssin poikainen syntymässä. Tai mahdollisesti syntyy, ehkä kaikki ei paljasta, mutta mistä tuli mieleen, että sulla usein, tässä viime aikoina, niin sä oot kirjoittanut paljon keski-ikäisten ihmisten rakkaudesta. Viime vuonna tuli niin kuin Vierasta maata, jossa oli kaksi hyvin erilaista, mutta jo keski-ikään ehtinyttä ihmistä, niin miten tämän aihe, joka ei hirveästi kiinnosta ehkä muita kirjoittajia, vai tuntuu siltä? Musta tuntuu, että kun rakkaudesta ajatellaan, tai en tiedä ajatellaanko, mutta se on ikään kuin semmoinen markkinamiesten näkökulmasta, se kuuluu kauniille ja nuorille, ja se on semmoinen joku semmoinen kuva, semmoinen idylli, semmoinen kuva, jota tavoitellaan ja kaikki nämä ihanat morsiamet ja kaikki tämä hääohjelmat ja häämessut ja kaikki niin kuin semmoinen, se on ihanaa. Se nuoruuden rakkaus on ihanaa, mutta mä ajattelen, että rakkaus punnitaan niin kuin vuosien mittaan ja että mitä vanhemmaksi ihminen tulee ja mitä enemmän ihminen on kolhuja saanut, koska siellä, missä ihmisiä on useampi kuin yksi, ja vaikka olisi yksikin, niin kolhuja tulee koko ajan. Mutta ihmiset kolhii toisiaan. Ihmissuhteet ei ole mitenkään semmoisia. Ne ei ole semmoisessa silkkipaperissa, vaan meillä on kaikilla omat mörkömme, ja sitten kun me ruvetaan elämään toistemme kanssa, niin sitten ne möröt pääsee vapaaksi, ja siitähän ei aina kauhean kaunista jälkeä synny. Mä ajattelen, että keski-ikäiset ihmiset ja sitä vanhemmat, niin siis itsehän olen huomattavasti yli keski-ikäinen. Olen 60. Keski-ikä nykyään aika venyvä käsite. Ai niin, olen venytämme keski-iän tähän. Olen siis 60 keski-ikäinen, joka ajattelen, että rakkaus todella kuuluu kaikille ja että on armollista, jos voi ajatella, että voi sanoa tämän ikäisenä, että mä rakastan sua. Tai ajattelen, että ihmiset, jotka löytää vaikka yli 40-vuotiaana, 50-vuotiaana, 60-vuotiaana, 70-vuotiaana, 80-vuotiaana jonkun, joka tuntuukin ymmärtävän toisin kuin kukaan tähän asti. Niin se on ihana asia. Se on fun. Se on musta hirveän kiinnostavaa, että miten vailla rakkautta me kaikki aina ollaan. Niin, miten vaikeaa se tuntuu. Niin. Välillä olevan. Sen monessa kirjassa on tämmöinen teema, tai mä oon ainakin ollut huomaavinani, että tällaisia niin. Teemoja löytyy sieltä. Joo. Kuinka vaikea se on tutustua ihmiseen sitten enää. Niin ja, miten, heittäytyä. Niin ja miten tavallaan suuren esteradan me itse rakennamme niin kuin kaiken suhteen, että miten vaikea on uskaltautua olemaan se mäntti, mikä on. Ettei, kun sitähän niin kuin, muistan itsekin nuorena, että miten sitä jotenkin tavallaan siinä rakkauden toivossa ja tarpeessa, niin miten sitä yritti vääntäytyä toisenlaiselle, vaikka minkälaiselle mutkalle
yritti olla joku toinen kuin on. Mm. Ja sitten nämä vuodethan niin kuin todistaa, että itseään ei pääse pakoon ja tämän itsen kanssa on toimeen tultava. Ja miten onnellista se onkaan, jos joku toinenkin tulisi toimeen mun kanssa. Niin. Joo. Ne pystyy vielä tutustumaan, mutta tosiaan löytyy myöskin tätäkin teemaa löytyy Raakkelin tarinasta. Nyt jokainen meidän kirjaklubi päättyy 20 kysymykseen, joiden tarkoitus on paljastaa ihmisen todellinen luonne. Mutta katsotaan nyt, miten käy. Hui. Oletko valmis? Olen valmis. Ensin, mikä kirja kaikkien pitäisi lukea? Runokirja. Ehdottomasti. No vaikkapa tässä nyt mainittut Sirkka Turkka. Tarttukaa runoihin ja lukekaa niitä ääneen. Minkä taidon haluaisit osata? Haluaisin olla niin hyvä käsityöihminen, että mä voisin televisiota katsoessani tuosta vaan neuloa villatakkeja ja villapaitoja, mutta mä joudun tuijottamaan sitä kudinta ja mä en ole niin hyvä käsistäni. Mutta kuitenkin neulot? No. Emma on neulonut pitkään aikaan, virkkaaminen onnistuu paremmin, mutta mä haluaisin olla semmoinen kätsä, todella hyvä käsityöihminen, joka tosta vaan sujauttaa paidat ja housut ja mekot. Ja kässä Martta, jos Ellen oli kunnia. Joo, Martta. Haluaisin olla. Mitä pelkäät? Kyllä mä pelkään, että sota laajenee, mutta kyllä mä pelkään, että mun läheisiltä tapahtuu jotain pahaa. Kaikkein eniten. Mihin tuhlaat? Lahjoihin. Mä rakastan lahjojen antamista. Se on musta ihaninta. Musta on ihana antaa lahjoja. Nytkin mulla on vaikka kuinka paljon lahjoja tuossa kassissa, koska mä olen saanut olla puoli päivää yksin Helsingissä. Mä olen hommannut monta lahjaa. Voinko mä kysyä, saiko Kurre hääpäivälahjaa eilen vai onko te tapana antaa toisillenne? Kyllä. Hän on saanut hääpäivälahjan. Hän on saanut hääpäivälahjan. Hän on saanut myös kortin minulta. Minä kirjoitin hänelle kortin ja lähetin sen postissa kotiin. Oi, vanhanaikainen. Kyllä. Mikä on lempiäänesi? Hiljaisuus. Oliko se ääni, jota et Berliinissä esimerkiksi kuuli? Kuuli. Siellä kuuli hyvin paljon. Siellä on ihmeellisiä keitaita, kyllä. Se on ehdottomasti mun lempiääni. Mä rakastan sitä, kun on yhtäkkiä ihan hiljasta. Se on musta ihana. Millaisessa tilanteessa valehtelet? No mä valehtelen itselleni semmoisessa tilanteessa, että ikään kuin voin huijata itseäni niin, että olen mukaan tehnyt tarpeeksi jo tältä päivältä. Että mä voisin nyt lähteä tästä ulos pihalle. Mä voin niin kuin huijata itseäni silleen, että joo mä teen tämän sitten illalla. Se on ehkä yleisin valhemuoto tällä hetkellä. Aika ankara työ moraali tuntuu olevan vai tutuksesta? On kyllä mulla on aika kyllä mä oon kova tekee ahkera niin. Mä oon, mutta semmoinen että täytyy nyt on kyllä tämä kesä kun tätä odotettiin niin pitkään. Nyt on vaikeuksia, että nyt tekee niinku tavallaan mieli sille, että no jos niinku tekee mieli livetä siitä tuntimäärästä. Tekee mieli niin kuin vaan pistää se tietokone kiinni ja mä todella odotan sitä hetkeä, kun heinäkuu tulee, että mä voin sen pistää kiinni ja sitten avata sen elokuun alussa. Eli pidät lomaa kuitenkin nyt? Ihan kyllä mä aion koneesta olla irti. Varmaan mä teen sitä työtä, mutta kyllä mä aion. Mutta että täytyy nyt myöntää, että olen tässä viime viikkoina harrastanut semmoista valehtelua, että olen sanonut, että joo, mä oon tältä päivältä jo tehnyt niin paljon, vaikka olisin saanut aikaiseksi vaikka sivun. Mutta eikö ne aivot kuitenkin työskentele sitten siellä? Työskentelee, niin kyllä ne työskentelee, mutta kyllä sitä tekstiä, eihän se itsekseen sinne koneelle ilmesty. Onko sulla lähellä raatoviivaa, niin kuin sanoit? Että ei vielä, mutta lähesti. Siis oikeastaan. Sehän on sitten kohta lähellä, jos en mä niinku naputa konetta. Niin kohtahan se on sitten silleen. Niin sen tunnollinen ihminen tietää, että se joo. Sieltä kuitenkin saapuu. Kuka on muuttanut sun elämässä? Kurre. Mun mieheni. Kerta kaikkiaan. Siis nyt mua vähän melkein rupeaa itkettämäänkin. Oho. Joo. Hän on kyllä muuttanut mun elämää.
Hän on kyllä mun suuri rakkaus. Kerta kaikkiaan. Ihanasti sanoo. 33 vuotta naimisissa ja melkein 40 vuotta yhdessä, eikö niin? Joo. Mitä sanaa tai lausetta käytät liikaa? Jes taas. Siis mä huomaan, että se livahtaa mun suusta niin kuin sen tämän tästä. Jes taas. Mä en ymmärrä vielä, miksi mä sanon jes taas. Mikä se on? Miksi mä hoen sitä? Nyt mä yritän kitkeä sen, mutta jes taas. Se on vaikeeta. Tuleeko se jonkun, onko se jonkun äidin tai jonkun? Ei todellakaan. Ei mun vanhemmat ole koskaan sanonut varmaan jestas. Ja mä en ymmärrä, miksi mä sanon sitä. Mutta se on jännä. Se on jotenkin, jostakin se on tullut. Ja nyt se on, niinku sillä tavalla, että se on niittokoneeseen menossa. Ihan ehkä niitä pahempiakin lauseita voisi olla. Joo, voi olla, mutta on toki vähän ärsyttävä. Jestas. Jos voisit muuttaa yhden asian itsessäsi, mikä se olisi? No, mun huono itsetunto on niin kuin vuosikymmenien varrella korjaantunut, koska mulla on ollut niin paljon rakkautta ja mulla on se kurre ja mä oon saanut tämän perheen. Ja mä oon saanut kirjoittaa kirjoja ja se työ on itsetunnollistunut mua paljon. Mutta mä haluaisin ehkä vielä vähän korjausta siihen. Pikkusen haluaisin niin kuin ruuveja kiristää siinä mielessä, että mä tunnistan itsessäni semmoisen, helposti se vähättely lähtee. Siis semmoinen, että jos en vaikka saa apurahaa, taiteilija-apurahaa, jota on hakenut, enkä saanut sitä, tai joskus niin, jopa niin, että no voinko mä nyt hakea tätä. Mutta se niin kuin semmoinen, joku tietty semmoinen, että mulle vieläkin saattaa tulla, kaikkien näiden kirjojen jälkeen mulle saattaa tulla semmoinen olo, että mä oon, että onks mä nyt oikea kirjailija vai en? Edelleen. Joskus. Se on hyvin harvoin enää, mutta silti mä haluaisin niinku kokonaan sen pois. Että mulla olisi niinku semmoinen, että mä voisin joskus vaan ajatella itse sille, että hei, mä oon kirjailija. 89 kirjaa, oliko se niin vai nyt jo joo. 90? Nyt on 90 nyt tänä. Joo. Ja ensi viikolla 91. Niin. 100 tulee täyteen kyllä ihan pieni. Olisiko se sitten se aika? No joo, ehkä sitten se voi semmoiset 100, se voi pitää semmoiset roviot, missä voi loputkin huonon itsetunnon rippeistä polttaa. Näin. Just, ihan mahtavaa. Tässä välissä tuli vielä aika ihanakin yleisökysymys. Oletko kirjoittanut itse saaristosta, kun sä mainitsit ne saariston lapset ja Hiittisen? Mä oon kirjoittanut semmoisen Tuutikki Tolosen kanssa semmoisen kirjan, jonka nimi on Unien vaihtaja ja toisen kirjan nimi on Kuun sulka. Ja niihin liittyy vahvasti saaristoja, nimenomaan Hiittisten kylä. Ja sitten mä oon kirjoittanut semmoisen lastenkirjasarjan Kingikoirasta, joka asuu siellä Hiittisten saarella muiden saaren koirien kanssa ja siinä on hyvin tutunoloinen perhe myös. Okei, eli nyt sitten mökille mukaan. Kingikoira ainakin lapsille. Mitä pidät suurimpana saavutuksenasi? Perhettä. Ehdottomasti. Musta on ihanaa, että se on valtava etuoikeus. Meillä on 3 lasta. Meillä on 3 lasta, tai meidän perhepiiriin kuuluu 5 lasta, koska mä oon saanut sitten 2 lahjalasta Kurrelta. Niin se suuri perhe ja se on kyllä, se on ehdottomasti mun suurin saavutus. Mikä on arvokkain omaisuutesi? No aivot. Nämä aivot, kyllä. Jos saisit olla joku muu yhden päivän ajan, kenet valitsisit? No, tällä hetkellä mä valitsisin Alli Nissisen, joka on Iisalmesta kotoisin ja oli ensimmäisessä eduskunnassa, naiskansanedustaja tuli. Hän oli siellä Marttaliiton perustaja
ja vaikka mitä muuta, siis kääntäjä, kirjoittaja, kirjoittanut muun muassa Jänis istui maassa ja Piiri pieni pyörii. Ja joo, Alli Nissisen nahkoihin haluaisin juuri tänään päästä, koska olen kirjoittamassa hänestä monologia Iisalmeen. Okei, kuulostikin siltä, että olet pikkasen enemmän perehtynyt Alli Nissiseen kuin ihan joku muu meistä. Joo. No mitä toivot, tai mistä toivot, että sinut muistetaan kuolemasi jälkeen? Vaikea kysymys. Se on muuten vaikea kysymys. No siis mä haluaisin, että ihmiset muistaisivat, että mä olin hyvä juhlien järjestäjä. Että mä järjestin aina ihania juhlia. Toi on aika ihana ajatus. Joo. Oli hauskaa siis. Että oli hauskaa. Mm. Joo. Mikä on paras tekemäsi päätös? Varmaan paras päätös on se, että mä vaan sitkeästi halusin yrittää kirjoittaa sen kirjan ja enkä luovuttanut. Se on ehdottomasti paras. En luovuttanut, koska en mä istuisi tässä kirjailijavieraana, jos mä olisin luovuttanut ja todennut, että okei, ei tästä mitään tule. Ei ne ota mun kirjaa. Kyllä se on paras päätös. Minä haluan kirjoittaa ja haluan tehdä sitä työkseni. Ja sen ensimmäisen kirjan kanssa juurikin. Joo. Joo. Muistatko sinä, miltä se tuntui, kun sinä sait sen kirjan käteen tälleen? No muistan. Mä istuin autossa, mä kävin hakemassa sen paketin. Me oltiin muutettu silloin Jyväskylästä Kirkkonummelle ja mä hain sen paketin sieltä Kirkkonummen postista. Ja sitten se tulee ja sitten mä siellä autossa avaan sen paketin. Ja sitten kun mä saan sen kirjan käteen, niin mä vaan huusin siellä autossa ihan täysillä. Mä huusin, mä vaan niin kuin, siltä se tuntui. Se tuntui sieltä riemustuttuvalta, että... Ja yksi naapurirouva sanoi sitten myöhemmin, että hän kuuli, kun joku huusi siellä autossa. Ja mä sanoin, se oli minä. Se oli minä. Onko se tunne kertautunut? Onko se tullut uudestaan seuraavan kirjan kanssa? On. On se tullut. Ja pitkään mulla oli se tapa, että heti kun mä sain sen, mä jonkinlaisen pienen voiton tanssin. Mä oon saanut tämän aikaiseksi. Mä olen kirjoittanut tämän. Eli sun kyky haltioitua ja innostua ei tosiaan hävinnyt mihinkään. Ja toivottavasti ei häviäkään. Ihan mahtava kyky. Mikä on lempipaikkasi maailmassa? Koti. Mä olen täydellinen koti-ihminen. Mä rakastan kotona olemista. Mä rakastan kyllä matkustamistakin. Mutta mä kotiudun heti, jos mä olen vaikkapa päivän hotellissa, niin heti se hotellihuone alkaa tuntua hyvin. Menen heti siellä vähän sortteeraamaan. Ja... Joo, koti. Se on ihana tunne se, että on paikka maailmassa, joka on niin kuin semmoinen rauhantyyssi, joka on niin kuin... Joo. Siis olisi kauheaa, jos kodille tapahtuisi jotain. Tai... Niin kuin mä kuvittelen, että jonkun ihmisten koteihin on murtauduttu tai jotain. Se mahtaa olla kauheaa. Sehän on jotain niin henkilökohtaista. Sä varmaan luot kodin useampaan paikkaan. Onko se hotellihuoneeseen ja teillä on nyt mökkiä? Joo, mä rakastan sen. Kodin laittaminen on musta ihanaa. Meillähän ei ole mitään, koskaan ollutkaan mitään isoja rahoja, että me oltaisiin laitettu, osteltu sitä ja tätä. Ja vaan me ollaan aina niin kuin kerätty milloin mistäkin kirppiksiltä tai mistä tahansa, mutta musta se kodin laittaminen on ihanaa. Se on niin kivaa. Mikä on hyödyllisin rutiinisi? Hyödyllisin rutiinini on varmaankin se aamuherääminen, varhainen aamuherääminen. En ole siis semmoinen, kyllä jaksan valvoa myöhään, mutta pidän kiinni silti, vaikka valvosinkin myöhään, niin herään aikaisin. Minkä neuvon antaisit nuoremmalle itsellesi, jos voisit? Mä ottaisin sen nuoren epun syliin ja sanoisin hänelle, että älä pelkää. Kaikki tulee menemään hyvin. Älä pelkää. Sä löydät oman paikkasi. Ehkä se, sä löydät oman paikkasi, on se neuvo. Toimisi varmaan ihan meille kaikille. Vielä, mitä olet oppinut rakkaudesta? Mä oon oppinut rakkaudesta, että se on
tahtolaji, että se tahtominen siinä on tosi tärkeä asia. Se ei ole itsestään selvä ollenkaan, että se ei ole semmoinen, että se on niin kuin joku paketti, jossa on koottavat osat ja sitten sä kokoot sen kerran ja se on siinä. Vaan se pitää koota joka päivä uudelleen ja siihen vaaditaan sitä tahtoa. Ja kuin monta kertaa mekin ollaan vaikka ajateltu, että sitä on niin kuin kaikki ne avioliiton vaiheet. Että ihminen on kyllästynyt ja väsynyt ja en jaksa ja tuntuuko tämä siltä ja tuntuuko tämä tältä. Mutta kyllä rakkaudessa niin se tahtominen, se että tahtoo olla toisen kanssa, tuntuu miltä tuntuu. Mm. Tänään, ja kun ainakin mä oon itse se tunne-eläin, että musta tuntuu milloin miltäkin. Välillä mä voin olla tosi aivan valtavan innostunut ja sitten mä voin olla hirveän haikea. Ja mies voi luulla, että meidän suhteessa on, että se liittyy häneen, mutta se liittyy vaan minun itseeni. Että kyllä se tahtominen on tärkeä. Ja tahtomistahan siinä kysytäänkin, kun mennään naimisiin. Kyllä. Ei kysytä, että rakastatko vaan, että tahdot tai aiotko vaan. Niin, todella. Niin. Minkä suhteen muutit viimeksi mieltäsi? Minkähän suhteen mä oon muuttanut viimeksi mieltäni? Ahaa, voinko mä tunnustaa, että mä oon, tää on ihan hölly asia. No niin, mä oon muuttanut Antti Kaikkosen suhteen mieltäni, koska mä en tiennyt, että hän on niin hyvä poliitikko, että hän on niin hyvä puolustusministeri. Mä olin niin kuin hämmästynyt. Mä olin ajatellut, siis en mä tiedä mitä mä olin ajatellut, mutta nyt mä oon todennut, että hän on mies paikallaan ja se tuntuu, niin kuin, että pitäisikin laittaa Antti Kaikkoselle kortti, että hyvin sä vedät. Hyvä idea. Antti varmasti ilahtuisi aiheesta ministerinä. Ei varmaan saa sen tyyppistä postia. Joo, ehkä nyt mulla on vielä tuolla yksi kortti ja postimerkkiä, joten mä oon tänään 3 korttia postittanut, niin ehkä mä laitan Antti Kaikkoselle kortti. Hän on ansainnut sen. Vielä viimeisenä, mikä herättää sinussa toivoa? Nuoriso ja lapset. Aina. Että ne nuoret, joista ajatellaan, että mitähän noistakin tulee, niin mä ajattelen, katon heitä hellyydellä kaikkia nuoria ja mä ajattelen, että te olette tämän maan ja tämän maailman tulevaisuus. Ja että mä niin kuin jotenkin haluaisin sanoa niille kaikille nuorille, jotka voi huonosti, että otan rohkaistaan niitä ja ne siitä selviää. Ja ne on tämän maan tulevaisuus. Mä jotenkin, mulle tulee aina semmoinen valtavan toiveikas olo, kun mä näen lapsia ja nuoria ja saan olla heidän seurassaan. Ihanasti sanottu. Kiitos. Nyt meillä alkaa tunti olla suurin piirtein kulunut. Te saatte siis teidän sähköpostiin palautekyselyn. Vastatkaa kiitos ja kaikkien vastanneiden kesken arvotaan 3. Leinikkimekko. Raakel Oksa ratkaisee kirjaa, jonka toki voi tietysti käydä kaupasta ottamassa tuonne kotiin ja kesälukemisiksi. Se on niin kuin ihanaa kesälukemista. Siinä pääsee Helsinkiin kylään vaikka. Jos viettäisi kesänsä muualla. Heinäkuussa Eevan kirjaklubin vieraaksi tulee Finlandia-palkittu Juha Hurme. Ja häntä haastattelee kollegani Anna-Leena Jalava. Eppu, mitä sä haluaisit kysyä Juha Hurmeelta? Mä haluaisin kysyä, että mikä on hankalin hetki kirjoittamisessa siinä prosessissa? Vai onko sellaista hänellä? Kun sehän voi olla, että hän sanoo, että ei ole hankalaa hetkeä ollenkaan, mutta se kiinnostaa mua. Okei. No, tämä me kuullaan toivottavasti tiistaina 5. heinäkuuta. Eli heti heinäkuun alussa niin meillä on seuraava kirjaklubi ja sitten elokuussa jatketaan taas myös. Kaikki nämä podcast-jaksot on kuunneltavissa edelleenkin sieltä lue.eeva.fi/kirjaklubi. Ja tämäkin sinne sitten jossain vaiheessa tulee. Kiitos osallistumisesta ihan kaikille. Kiitos Epulle ja kiitos kaikille muille ja oikein hyvää kirjakesää.